Studiossa tänään meillä on capoeira-ryhmä Karkara ja vieressäni istuu sen opettaja ja perustaja Markus Vainio-Mattila. Tervetuloa. Kiitos. Voitko kertoa aluksi, että onko capoeira, onko se taistelulaji vai tanssi tai sekä että? Miten sä kuvailisit sitä? No, molempia. Siis siinä liikutaan sille rytmikkäästi, mutta myös potkitaan toista ja väistellään niitä potkuja. Pusketaan. Ja siinä on myös se musiikki on aika oleellinen osa siitä, eikö? Siis niin kuin kaikki sekä soittaa, tai siis opettelee sekä soittamaan, laulamaan että pelaamaan, liikkumaan. Okei. Voitko sä kertoa, niin kuin, miten se peli rakentuu? Eli siinä on kaksi ihmistä. Siinä on kaksi ihmistä, niillä on sellainen tavallaan niin kuin tanssiaskel, jolla ne synkronoi niiden liikkeet toisiinsa ja siihen musiikkiin. Ja sitten tekee erilaisia niin kuin liikkeitä, tavallaan antaa niin kuin signaaleja toisille, että ne saattaa potkasta tai puskea tai sitten esimerkiksi tehdä itse kärrynpyörän. Eli ne kaikki niin kuin signaalit ei ole aggressiivisia, vaan ne on semmoisia, voi olla joko hyökkäiviä tai sitten semmoisia kutsuvia. Ja sitten toinen vastaa niin. Ja sitten kun nämä kaksi ihmistä pelaavat, niin mitä muut tekee sitten? Muut soittaa ja laulaa. Ja sitten siinä on aika paljon vuorovaikutusta, eikö se ole siinä pelissä, että kun sä puhut näistä signaaleista, että yhtäkkiä joku yllätysvieras voi hypätä mukaan ja sitten ostaa pelejä ja silleen. Voitko sä kertoa vähän, miten se dynamiikka siinä toimii soittajien ja pelaajien välillä? Se menee silleen, että tavallaan se, joka tuossa soittaa niin kun sitä matala-äänistä birimpauta, niin se tavallaan niin kuin komentaa sitä hodaa, se johtaa sitä. Tai sanotaan, että se pirimpaa johtaa sitä, mutta tietysti se ihminen, joka soittaa sitä. Ja se niin kuin määrää se, että kuinka kauan ne pelit kestää, koska se hoda alkaa, koska se loppuu, eli se koko tapahtuma. Ja sitten ne ihmiset, jotka pelaa, niin ne koittaa niin kuin reagoida siihen toiseen, koittaa reagoida siihen musiikkiin. Jos joku laulaa, että niissä lauluissakin on niin kuin siis ihan semmoista niin kuin, ihan niin kuin sinne laulun sanoissa sanotaan jotain juttuja, mihin voi reagoida siellä pelissä. Okei. Onko siinä sun mielestä niinku muuta kuin vaan musiikkia ja tätä peliä, akrobatiat? Onko siinä jotain aatteita tai sen tyyppistä myöskin? Tai tietysti niin kuin pelin ulkopuolella? On, tai onhan niillä niin kuin capoeira-mestareilla, myös mun mestarilla, niin kyllä ne on semmoisia elämää nähneitä ihmisiä, joilla sitten niin kuin on erilaisia ajatuksia capoeirasta ja elämästä, joita voisi sanoa jotenkin filosofisiksi. Mutta ei ole olemassa mitään niin kuin yhtä yksittäistä capoeiran aatetta tai filosofiaa. Se on Brasiliasta kotoisin. Mitä sä luulet silloin antavaa Suomelle tai suomalaisille capoeira? Onko siinä jotain arvokasta meille? No, ainakin mulle on ollut. Se on niin kuin 3 asiaa. Se on niin kuin semmoinen juttu, mitä opetellaan yhdessä muiden ihmisten kanssa, jos on niin kuin paljon erilaisia alueita, niin paljon, ettei sitä ikinä opi kokonaan. Niin se on semmoinen niin kuin viehättävä juttu tavallaan opetella semmoista isoa juttua niin kuin yhdessä ihmisten kanssa. Niin. Onko sun mielestä, puhuttiin filosofiasta, onko siinä myöskin hengellinen puoli siinä tai jotain semmoista? Mitä sä tarkoitat? Koska siinä on vähän tommosia niinku, kun jotain laulaminen kirkossa tai jotain sen tyyppistä. Mun mielestä siinä on vähän semmoista tunnelmaa, että se voi olla niinku, antaa jotain hengelle kans ehkä. Niin, jos vaan henki kuuntelee. Mikä ettei, kyllä niistä lauluissa puhutaan tavallaan niinku, ne on tietysti mielessä uskonnollisia jotkut niistä lauluista, mutta Brasiliassa nyt muutenkin uskonto on niinku enemmän arkipäivää kuin Suomessa. Vielä vähän tästä nimestä, Karkarasta. Eikö se on sinun capoeira nimesi? Joo. Voitko sä kertoa vähän näistä nimeistä, että mikä on niiden siis rooli? Se on semmoinen vanha tapa, että siltä ajalta kun capoeira oli tavallaan niin kuin kiellettyä tai oli kiellettyä silleen, että ihmiset niin käytettiin semmoista lempinimeä, että ei käytetty niitä oikeita nimeä, ettei selviä, että kuka harrastaa capoeiraa. Okei.
Ja karkara on semmoinen lintu. Lintu. Ne on monta kertaa eläinten tai kasvien nimiä. Niin kuin luontoaiheisia usein. Kiinnostavaa. Kiitos tästä haastattelusta. Nyt mennään pelaamaan capoeiraan. Joo, mennään.